Moikka! Mun nimi on Toni ja mä kerron teille seuraavaksi, miten käytin värisilmän 5000 euron palkinnon kaksion remontoimiseen. Ostin tosiaan tämmösen 50-luvun peruskuntoisen kerrostaloasunnon, jossa sitten rupesin remontoimaan ja kaadoin jopa 15 metriä tiiliseinää avarsihuoneen järjestyksen. Siinä vaiheessa, kun purut oli tehty, huomasin, että värisilmällä oli kilpailu, missä voi voittaa sisustussuunnittelu ja remonttitarvikkeita. Siinä vaiheessa ajattelin, että olisipa mahtava voittaa tuo kilpailu, koska mulla ei ole hirveästi värisilmä ja mä olisin laittanut kaikki seinät sitten valkoisella ja mennyt jollakin tosi pliisuilla valinnoilla. Siinähän kävi sitten niin mahtavasti, että mä voitin sen kilpailun ja pääsin sitten viemään tätä projektia eteenpäin tunnetilasisustussuunnittelija Minna Pihlajaniemen kanssa. Ja Minnan kanssa ollaankin tänne sitten valittu esimerkiksi tuo taustalla näkyvä denimin värinen seinä sekä vähän muita pintoja. Minna oli nähnyt mun hakemusvideo jo ennen kuin mä ensimmäisen kerran menin tapaamaan häntä. Ja hän oli aivan loistavasti bongannut siltä videolta esimerkiksi minkälaisia huonekaluja mulla jo on. Ja oli osannut sitten ajatella niitä mahdollisia värejä sen perusteella, että ne sointuu keskenään ja tiesi heti sanoa, että mikä toimisi ja mikä ei niiden mun nykyisten huonekalujen kanssa. Ensimmäisellä tapaamiskerralla katsottiin laajasta valikoimasta ne muutamat tietyt jutut, jotka kiinnostaa. Esimerkiksi lattiavaihtoehdoista löydettiin kaksi semmoista hyvää, joita mä jäin sitten miettimään. Maalit oikeastaan saatiin katsottua jo tarkasti silloin ensimmäisellä kerralla. Sen jälkeen mä nukkuin muutaman yön ja palasin Minnalle, menin toisen kerran käymään hänen luonaan ja lukittiin valinnat. Eli kahdella kerralla saatiin mietittyä koko asunnon pintamateriaalit läpi. Jotenkin tuntuu tälle, että kun ei koskaan aikaisemmin sisustussuunnittelijan kanssa toiminut, että voiko tämä todella ollakin näin helppoa. Nyt kun remontti on saatu vihdoin valmiiksi ja kalusteet on löytäneet oman paikkansa, niin huomaa sen, että miten hyvin Minna oikeasti otti kaikki kalusteet huomioon siinä suunnittelussa. Ja periaatteessa mitään isompaa ei tarvi hankkia, että vähän jotakin lamppua ja pientä sisustusjuttua. Käytännössä tämä projekti on nyt maalissa ja mä oon ihan tosi iloinen.